No niin, heipä hei, minun nimeni on Jon Vlogs ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo, kuten te näette, täällä on YouTube stu, Studio auki. Mä aion näyttää, miten laitetaan tällä uudella YouTube... Judul kreatoistu, joilla tila ja vesileima. Mulla ei ole koskaan ollut mitään vesileimaa. Nilajan vesileima. Siis mene ne asetukset. Sitten täällä kanavat. Sitten täällä lukee präntäys. Sitten mulla on jo täällä kuva, mutta. Teillä, näyttää täytyy valita joku ihme, vaikka te jopa kanavan logo, vaikka korvaa. Noin mä la, laitan nyt esimerkkinä. No, sitten toi. Sitten nää nä, nä, näyttää, video lopussa oma aloitus koko videossa. No mulla on koko videosta tämmöinen vesileima, tilausnappulon vesileima ja niin. Siinä ne vaan tallennat. Sen näy aina kun julkaiset uuden videon ja niin poispäin. Se on sitten tällä kertaa varmaan sitten.